meneekö yli, ei mene yli. Ei se tietä, mitä tekee. Seuraava laji on poikien 200 metrin vapaa uinti, jossa ensimmäisessä erässä oli radalla 1 Mika ja Kula, radalla 2 Laura Kyykkö, radalla 3 Samassa, radalla 4 Antola Kulevas, radalla 5 Tobias Toivonen, radalla 6 Jaakko Harppinen ja radalla 7 Niki Merantsev. Toi saavankin näyttää tosi hyvä, mutta se ei oo jotenkin silti jäänyt yleisin emmeen. Ei oo. Ihan vaan sellainen yleinen niin kohteliaisuus. Ennätyksen ajalla 2-2-3. Jep! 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 Jep